Jani Kauriola. Aki Keinänen, Toto Hockey, 25 maalia. Aki, olet profiloitunut viime kaudella nimenomaan maalintekijäksi. Harjoittajatko erityisen paljon maalintekoa esimerkiksi kesäsi? No ei kesäsi, mutta kyllä reinin jälkeen on pyrkinyt olla muu paljon paljon. Teillä on ilmeisesti sitten Vespereellä parannettavaa, jossa olet oppinut noin hyväksi maalintekijäksi. Teit jatkosopimuksen Tutoon. Toivomuksesi Tamille, kenen vierellä paukotat yli 30 häkkiä ensi kaudella? No, Pullia sen Tunkka tuli tuohon ja tuttu kaveri, niin mä uskon, että 35 maalia on paperia ensi vuonna. Loistavaa, kiitoksia. Aki Keinänen.